All right, eli nyt tähän on niin sanottu muscle round. Tämä on muistaakseni Leo Costan Titan Training kirjasta 80-luvulta eka kertaa tullut konsepti. Ja sitten viime aikoina Scott Stevenson on muun muassa Fortitude Training kirjassaan, niin se on tässä tehnyt pikkasen väännetty versio, mikä on astetta parempi. Eli lyhykäisyydessään otetaan jossain liikkeessä, missä ei tarvi hirveästi säätöjä. Esimerkiksi mä tein nyt tuossa hammerin latsivetokoneessa, niin sellaisella painoilla, millä tulisi about 18, niin tehdään yksinkertaisesti 6/4 10 sekunnin palautuksilla. Ja nyt tämä Scott Stevensonin versio tästä on se, että ei ruveta millään sekuntikellolla tai itse laskemalla niitä 10 sekuntia mittaamaan, vaan vedetään vain yksinkertaisesti 5 syvää henkäystä niiden osasarjojen välillä. Ja toi 6x4, jos tulee samalla painolla, niin hyvä, mutta jos ei tuu, niin siinä pitäisi periaatteessa pudottaa, kunnes tulee se 6 settiä täyteen. Ja se 6x4 on tavallaan yksi muscle round. Eli yksi sarja, jos näin haluu sanoa, mutta tää on aika pätevän tuntunut, että katsotaan tossa noin, miten toi onnistuu. Joo, tosiaan suhteellisen tiukaksi alkaa mennä ainakin mulla jo siellä niin kuin kolmannessa osasarjassa. Ja tossa tulee melko lyhyessä ajassa, just sellaisella 8 maksimipainolla, niin 24 toistoa, jos se koko muscle roundi menee putkeen. Siinä ehtii hapottua hyvin lihas ja on oikeasti hyvän tuntunen. Nimenomaan bodaustreeniin tollaista aika hyvää rasitusta.